Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi on Ilkka Sireen ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Viime viikolla oltiin Chilessä ja nyt mennään Australian toiselle puolelle maapalloon ja taklataan sieltä tämmönen Alkon uutuus kuin Lindemans Bin 99 Pinot Noir 2010. Ja Pinot Noir on aika monella tapaa kenkkulirypelelaikasta, aika vaikea viljellä. Ja siitä johtuen ehkä voisi sanoa, että Pinot Noiris, jos missään rypälälaikkeessa pitää paikkaa, sitä halvalla ei saa hyvää. Mutta tässä tapauksessa meikä oli ihan positiivisesti yllättynyt. Kyseessä on keskitäyteläinen ja maustainen Pinot Noir. Onhan se vähän tuhdimpi kuin mitä ollaan täällä Euroopassa totuttu. Mutta kympillä, kun lähtee Alkosta, niin on ihan hintansa väärti. Lindemans tosiaan on varmaan Australian vanhin vieläkin toimiva viinitila. Ja mun mielestä, mikä oli hauskaa, Lindemanissa se on perustettu joskus 1800-luvulla, niin tämä perusta oli jonkin sortin tohtori ja oli kiinnostunut eritoten viinin terveysvaikutuksista. Mehän kaikki tiedetään, kuinka paljon terveysvaikutuksia sillä voi olla kohtuudella nautittuna. Mutta käykää poistamassa lääkkeenne tänä viikonloppuna. Kokeilkaa, pistäkää kommentteja alapuolelle ja ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuositukseen. Morjens!